Tervehdys ja tervetuloa Uudet tuppajat-sarjan jakson pariin. Tänään otamme hampaisimme semmoisen monitaiturilahjakkuuden, semmoisen hyvän ihmisen, semmoisen rakastettavan persoonan. Hyvät naiset ja herrat, Jarmo Koski. Jarmo Koski, tällä hetkellä 69-vuotias näyttelijä että ääninäyttelijä. Koski aloitti uransa 1970-luvulla Vihreän omenan nukkiteatterissa. Aha-teatteri, jossa Koski uransa käynnisteli, sijaitsee Tampereella ja kuuluu lasten että nuorten näytelmiin. Aha-teatteri perustettiin vuonna 1970. Että Koski on saattanut aloitella samoihin aikoihin avajaisten yhteydessä, jotka pidettiin vuonna 1971. Teatteri on edelleen pystyssä ja koristaa Tampereen katukuvaa Hatanpään valtatien varressa Tampereen Kyttälässä. Olen asunut itsekin Tampereella ja usein ohi kävellyt ja ihastellut, kuinka yksinkertainen ja hieno teatteri ulkoapäin on. Pieni on kaunista. Huipulle matka voi olla pitkä. Koski tuli kansan tietoisuuteen vasta 25. tammikuuta 1999. Nykyään legenda Baalin tavoittanut Salatut elämät käynnisteli koko perheen laatuaikastatustaan. Tuohon aikaan 47-vuotias Jarmo Koski ei varmaan uskonut, mihinkä tämä sarjaan hyppääminen voisi johtaa. Arki-iltojen koko perhedraama jännitys keräsi monet perheet yhteen ja antoi lapsille jopa kotiintuloajan. Vai voitteko sanoa, ettei teidän perheessä olla sanottu, että tule kotiin ennen salkkareita? Salkkarit alkoi olemaan jalansia jokaiselle nousevalle näyttelijälle, mutta ammattimies Koski oli sarjassa yhdeltä istumalta 14 vuotta, jonka jälkeen piti parin vuoden tauon ja palasi sarjaan vuonna 2017 ja uudelleen 2020. Vaikka Koski tunnetaankin jokaisen perheen omana Seppo Taalasmaana, on Jarmon uralle mahtunut myös muitakin esiintymisiä. Elokuva Myrsky, jossa hän on maatilan isäntä. Armoton maa, jossa hän näyttelee juoppoa, sekä viime vuonna ilmestynyt Se mieletön remppa, jossa hän on esimies. Sarjoja on myös plakkarissa, kuten Uskottu mies, Kovaa maata, Kotikatu sekä Kämppikset. Koski on tunnettu myös meidän lapsuudessamme muinakin kuin pelkkänä talonmiehenä. 12. marraskuuta 1971 Suomen ensi-iltaan saapunut Disney-klassikko numero 20 Aristokatit piti sisällään Kosken äänen, mutta ei. Ei silloin vuonna 1971, vaan Aristokatteihin tehtiin uusi duppi vuonna 1994, jolloin Koski pääsi ääninäyttelemään hahmoja kuten Wong, Shanghai, Hong Kong, Egg for Young, Waldo-setä sekä myös Rogue Ford, joka on pieni hiiri, joka on nimetty itse asiassa juuston mukana. Aika hassua. Mutta se, mistä te kaikki Kosken tiedätte, on varmasti rakastettava Nallepu. Ah, tiikeri, olen saavuttanut elokuvan raja-aidat. Vuonna 1997 päärooliin tallustellut Koski ei varmaan koskaan ymmärtänyt, minkälaista legendan kengät hän jalkansa otti. Nicke Knackerton, jossa Kosken ääni, on kertojen ääni. Mestari salapoliisi Nicke Knackerton on päättänyt pitää luovan tauon musiikin parissa. Tämä yllätti aikoinaan nuoren pojan. Pekka Töpöhäntä oli nuorena poikana minun suosikki VHS, kunnes unohin sen lattialle ja isä astui päälle. Traagista. Mutta joka tapauksessa, Pekka Töpöhännän Metsäkulman murre on Kosken äänialaa. Kyllä. Meillä päin tanssataan tällä tapaa. Alfred Shakewalk, jolloin Koski oli jälleen pääroolissa, eli itse Alfred. Huomenta, onko professori paikalla? Sekä Toy Storyn Slinki, Atlantis ja kadonnut kaupunki oli niin uskomattoman hauska elokuva pienelle mielelle. Varsinkin hahmo Cookie. Pavut, pekoni, viski ja läski. Ja yllätyskö tuo, että Koski oli äänellisesti tähän oikea mies. Yksi neljästä perusravintoryhmästä. Tässä on sulle neljä perusravintoa. Pavut, pekoni, viski ja läski. Lilo ja Stitch, jossa hän on Jumba. 626, sinäkö? Shrek 2 elokuvassa hän on kuningas Harold. Joten kaikenkin voidaan olettaa, että lapsen lapsistani tulisi jättejä. Niin.
Sekä niin kuin jokainen ääninäyttelijä, niin Jarmo Koski on käväissyt Pokemonissa myös. Ja ääninäytellyt Sun ja Moon kaudelle Melemele-saaren kahuunan. Minun yhtiä lemppari elokuva-animaatiosarjoja on Hotel Transylvania. Elokuvan sarjan kolmannessa osassa hän ääninäyttelee Abraham Van Helsingiä. Tämä oli mulle uusi tieto ja itse asiassa mä taidankin lähteä katsomaan tuon kyseisen elokuvan uudelleen. Nähdään joskus. Mutta ennen sitä, tässä oli vain yksi pieni osa herra Jarmo Kosken suurtöistä. Kyseessä on upea ääninäyttelijä sekä totta kai myös näyttelijä. Sekä uskon, että ihmisenäkin aivan mahtava. Miettikää nyt, voiko tämän näköinen kaveri olla kusipää? En usko. Kertokaa ihmeessä, jos teillä on jotain salaista mafiatietoa jakson päähenkilöstä, sekä kertokaa, kenestä haluatte kuulla seuraavaksi. Se on mun puolesta. Moikka!